Tässä on LG:n uusi älykello LG G-Watch R, joka muotoilultaan poikkeaa hyvin paljon aikaisemmista kulmikkaimmista älykelloista. Kello on täysin pöly- ja vesitiivis, jonka ansiosta sitä voi käyttää huoletta missä vaan. Täysin pölyn ja roiskeen kestävää älykelloa on lähdetty suunnittelemaan nimenomaan kello edellä, joka näkyy klassisessa muotokielessä. Aitoa vasikannahkaa oleva kellon hihna on standardin leveä ja vaihdettavissa käyttäjän omien mieltymysten mukaan. Luonnollisesti myös kellon näkymäksi löytyy monenlaisia vaihtoehtoja. Kellon näyttö on valmistettu uudella POLED-tekniikalla ja sen kirkkaus onkin huomattavasti aiempaa parempi ja näkyy hyvin myös kirkkaalla säällä vähän heijastavan pintansa ansiosta. Kosketuspinnassa on miellyttävä lasinen tuntuma ja kello reagoi kosketukseen tarkasti. Näytön kuva on terävä, katselukulmat laajat ja värit toistuvat erinomaisesti. Kellossa on 410 mAh akku, joka riittää hyvin koko päivän käyttöön. Lataaminen tapahtuu kätevän latausalustan avulla, johon kello kiinnittyy magneetin avulla. Sisältä löytyy 1.2 GHz prosessori ja 4 GB tallennustilaa. Mutta mitä tällä LG:n uudella älykellolla voi oikein tehdä? Kello sisältää sisäänrakennetun syke- ja askelmittarin, jonka avulla käyttäjä voi tarkkailla omaa liikkumistaan. Käyttöjärjestelmänä kellossa on Googlen Android Wear, ja se on yhteensopiva kaikkien Android 4.3 tai uudempien puhelimien kanssa. Saat ilmoitukset uusista viesteistä, kalenterimerkinnöistä ja muistutuksista suoraan kellon näyttöön, jolloin sinun ei enää tarvitse kaivaa puhelinta taskustasi. Kello toimii myös kätevänä navigoinnin apuvälineenä ja Google Mapsin kautta tehdyt reittivalinnat näkyvät kellon näytöltä. Kellossa on myös puheentunnistus, jonka avulla voit muun muassa lähettää viestejä, etsiä tietoja tai asettaa muistutuksia. Puheentunnistus toimii valitettavasti vielä vain englanniksi. Erittäin hyviä lisäominaisuuksia saat kelloon Google Play-kaupasta ostettujen sovellusten avulla. Mielenkiintoisimpia ohjelmia ovat muun muassa VR Mini Launcher, jonka avulla saat kaikki kelloon ladatut applikaatiot esiin sivulle swiippaamalla. Uudelleen sivulle swiippaamalla voit säätää puhelimen asetuksia. Voit opetella esimerkiksi kieliä Duolingon avulla ja etsiä seuraa Tinderistä. Find My Phone-applikaation avulla voit käynnistää puhelimessa soivan musiikin ja sen avulla voit löytää hukassa olevan puhelimen helpommin. Osa kellossa toimivista ohjelmista vaatii puhelimen vierelleen ja osa ei. Kelloon on saatavilla myös hauskoja pieniä itsenäisiä pelejä, kuten Flopsy Droid. LG:n uusi G-Watch R on erinomainen älykello, mutta myös asuste ja koru, joka helpottaa elämää monenlaisissa tilanteissa. Tervetuloa ostoksille!